kunhan en kaadu pyörällä. Survival horroria tästä. Minä en luovuta tätä videoblogin kuvaamista. Se on Tapio T. Sitten tietysti täällä taas terve. Päivän pyöräilyaktiviteetti on tämmönen randonneur-henkinen. Lähdin nimittäin tällä Enseerallani ajelemaan kotua tuonne Vantaan Kuusijärvelle. Kun pääsen sinne, aion syödä bannaanin. Ja sitten minä ajelen tällä Enseerallani Kuusijärveltä kotiin. Ei muuta kuin tervetuloa kyytiin. Se on jälleen kerran poljettu nuo arkiset Sinkula-työmatkakilometrit. Nyt on siis lauantai. Tällä viikolla on ollut hyvin pyöräilyä. Ja noiden mainittujen työmatkojen lisäksi on tullut vielä 3 harjoitusvastussessiota. Mutta sitten näiden kaikkien päälle tässä randonneur-harrastuksessa on mun mielestä parasta se, kun lähtee vaan ulos polokeheen. Ei ole niin väliä millä pyörällä, kunhan polokeja pitää hauskaa. No, tämä nyt on vastapainoa sekä harjoitusvastukselle että Sinkulalle, kun otetaan vaihdepyörä ja lähdetään ajeleen. Se tulee kello pian 4. Mukava valosaa. Se oli tosi tämmönen kirkas ja valoisa päivä heti aamusta. Sitten ovelasti jostain nousi tommonen paksu sumu. Se on ollut paljon sumuisempaakin tänään. Aamupäivän verraten nyt on paljon kirkkaampaa. Mutta siltä varalta, jos ne sattuu tulee jo hämärä tuossa 1,5 tunnin sisällä, niin on varustauduttu sekä etu- että takavaloin ja sitten vielä heitetty pattereilla toimiva halpis otsalamppu tuonne otsaan. Vaijerille tapahtuu jotakin. Se kyllä kiristää vaijeria ja löysää vaijeria, mutta sitten täällä etuvaihtaja-osastossa ei tapahdu yhtään mitään. Onko se liene vaan löystynyt sitten tuo vaijeri siitä pultin ja mutterin ja prikan välistä? En tiedä, mutta siitä tulee nyt korkeitten ja sykkeitten reissu. Jäi sen verran iso etulehtinen päälle. Voi jehna. No eipä mene ainakaan turhan löysäilyksi tämä reissu. Hehe, onneksi matkaa tulee maksimissaan 30 kilsaa tälle päivälle. Kevein vaihde, mitä nyt kehtaa käyttää, niin on tietysti pakostikin tuo 3 edestä ja 3 takaa. Muuten menee ketjut aika ristiin. Justiin tämän takia minä kyllä Sinkuloista tykkään niin paljon tämmöisessä rennossa ajelussa, kun ei ole vaihteistossa mitään osia, jotka voisi löystyä tai särkyä, kuten tuo hömppävaijeri. 6,5 kilometriä ajellut, josta nyt varmaan 1 kilometriä tällä nykyisellä välityksellä. Alkaa olemaan jalat lämpimät. Onneksi tämä on vaan reeni eikä vielä revetti. Voisi tulla vähän tiukka välityksinen revetti kyllä isoimmalla eturieskalla. Sitä ei tiedä, vaikka tähän tuon voimansiirron kustomoisi jotenkin 1 eteen ja jotakin takana, 7 tai 8. Mitä liettoinen mahtuu huusaa, sen mukaan se on mentävä. Oon mä vähän tähän droppitankoakin joskus mietiskellyt, mutta mennään nyt toistaiseksi tällä flättibaari-asetuksella. Se on kyllä jotenkin semmonen olo, että tästä vuodesta saattaa tulla semmonen brevetti ja randonneur-orientoitunut näin niinku pyöräilyn osalta. Tässä on aika hyvin semmonen rytmi nimittäin pysynyt syksystä tänne aivan talven keskelle, että on tullut ajeltua työmatkaa ja sitä harjoitusvastusta sen lisäksi ja vähän muutakin liikuntaa, kävelyä ja semmoista. No sitten on pysynyt se rytmi kanssa, että
on kerran kuussa vähintään ajellut jonkun 50–80 lenkin. Olen ollut tyytyväinen siihen rytmiin. Hyvin on onnistunut niin sanotut reenit, jos näitä nyt reeneiksi sanoo. Lähinnä omille breveteilleni minä valmistavun pyöräilemällä. Eri pituisia matkoja eri vuoden aikoina eri pyörillä. Ja taas on meno niinkö Sinkulalla mentäs. Edellisestä alamäestä vaan vauhtia tulevaan nyppylään. Ei se mitään. Siinä menee vanha Lahden tie. Tämän vartta on ihan mukava ajella. Ajoinhan mä kerran semmosen omatoimisen 200 brevetinkin. Helsinki-Lahti-Helsinki. Seuraten suurimmilta osin tätä tietä. Toki mä sitten Lahdesta käännyin Renkomäen suunnilta johonkin pikkutielle, joka johti minut Orimattilaan. Ja sitten tuli semmoista hirviän mäkistä tietä takaisin tälle vanhalle nelostielle ja ajelin Pukimäes Hellille ottamaan leiman. Se oli hieno reissu. Alkaa olemaan noita revettejäkin jonkun verran takana. Laskin, että yhteensä 12. Onpas täällä liukasta. Nastat olisivat varmasti paikallaan, mutta ihmeen hyvin nuo kyllä tässä röpelöisellä jäällä menee tämmöset nappularenkaakki. Mä oon suunnitellut, josko laittaisin kesäksi tähän joku semmoset vähän sliksimmät gravelirenkaat. Saa nähdä. Ehkä se kuitenkin on pääasia, että on joku renkaat alla, niin tällä pääsee sentään eteenpäin. Vaikkei kaikki vaihteet oliskaan käytössä. Kyllähän sitä noita revettejä ajatellen on suunnitelmia jos jonkun näköisiä. Mutta kyllä mä otan lähtökohdaksi semmosen rennon ajatuksen, että kunhan joku sen 200 sen käy tuossa kevät, kesä, syyskautena polkaisemassa, niin se itsessään jo riittää. Mä jotenkin tykkään siitä, kun saa aamulla lähteä ja kerkeää kuitenkin illaksi kotiin tekemään huollot ja siistiytymiset ja seuraavana päivänä jaksaa töihin. Sitten kun rupeaa vaikka 300 tai 400 ajamaan, se haukkaa kuitenkin palasen yöunista ja palautuminen on vähän pidemmän aikaa vievää touhua. Mutta katsotaan nyt avoimin mielin. Kuukausittaiset lenkit on kuitenkin pitänyt meikäläisen sen verran hyvässä kunnossa, että ihan tässä keposasti pyörä kulkee. Nyt alkaa kyllä huomaa, että keskinopeus tipahtaa hiljalleen. Vähän tiukkaa tekee nuo nyppylät tällä 3 edestä, 3 takaa välityksellä. Mä en kyllä muista, että olisin Ralekista kertaakaan vaihdevajeria poikki saanut, taikka pois säädöiltänsä. Takavaihtajan vajeri muistaakseni rispaantui yhdestä kohti aika pahasti vuonna 2017. Silloin minä sen vaihoin ja siitä lähtien siinä on se sama kaapeli ollut. Jotenkin tuntuu, että tässä pyörässä kyllä nuo vaihdesysteemit on vähän semmoiset halvat rimpulat. Ja varsinkin tuo etuvaihtaja tekee hirveän terävät liikkeet vaijerin kiristyessä ja varsinkin löystyessä. Mutta sitten taas, kun on semmoiset kitkavaihtajat, joissa vaihteita ei ole niin sanotusti indeksoitu, niin sitä ongelmaa ei taas ole. Mutta ei tehdä tästä ongelmaa. Silloin asiat on hyvin. Onneksi ei tarvitse tänään revettiä ajaa. Napsautinpas tuo etulyhdynkin päälle. Aurinko painuu maillensa tuolla metsän takana. Se on kans tämä keltaliivi ihan kätevä.
viisaat sanoo, että tämä lisää näkyväisyyttä. Jotenkin vaan tuntuu, että joku autoilijat ja muut tiellä liikkujat, jopa kävelijät saattaa vähän ihmetellen katsoa, että kuka hullu täällä pyöräilee. Eikä se niin tavatonta ole. No mutta tämän ilmiön huomanneena täytyy vähän aina ennakoida näitä tilanteita, eikä aivan reikäpäänä lähestyä semmosia paikkoja, jossa itsellä on näennäisesti etuajo-oikeus. Se, että on tieliikennelain mukaan etuajo-oikeus, ei aina käytännössä toteudu. No tietysti se, että sovittaa oman ajotyylin ja nopeuden tuolla vilkasliikenteisissä paikoissa semmoiseksi, että se vähentää noita potentiaalisia auton ja pyörän fyysisiä kohtaamisia, niin sillä saa tätä ajelua paljon turvallisemmaksi. Siksi mä tykkään harjoitusvastuksesta, kun siinä saa lukot kiinni ajella aivan täysiä niin luja kuin huvittaa. Ihan omat liikennesäännöt silloin. Hän ainakin näki minut. Terveisiä hänelle. Hihi. Olen kohta Kuusijärvellä. Äsken nähty auto matkasi Kuninkaanmäkeä kohti, joka tarkoittaa, että ollaan noin 15 kilsan päässä lähtöpaikasta. No 14,4 näyttää nyt meikäläisen sikkomaa. Siitä sitä olevina Kuusijärvelle pääsee. Kai se on katuplätkää uskottava ja tuosta ajettava. Kyllä ne joku reippaat tuolla uimapukuisellaan painelee. Jorpakkoon uimaan. Huhhuh, sanon minä. Aatella. Pariisista Brestiin on noin 600 kilometriä. Meikäläisen kotoa Kuusijärvelle on 15 kilometriä. Pariisista Brestiin on 40 kertaa niin pitkä matka, mitä meikäläisen kotoa Kuusijärvelle. Paris on 1200. Meikäläisen koti Kuusijärvi, meikäläisen koti on 30 kilsaa. Ihan loistava tämmönen 30 pieni brevettiorientaatio semmoselle eestaas-brevettille, vaikka minä en olekaan PBP:hen lähdössä. Ei pidä jäädä tänne kykkimään liian pitkäksi aikaa, ettei tuo kylmä. Pidetään niin sanottu bannaanin mittainen. Edelleen olen tykännyt tästä repusta. Kompaktin kokoinen ja mukavan kevyt. Huhhuh, tulee kyllä kylmä kattellessakin. Äkkiä liikkeelle. Järveen ympäri näkyy kulkevan tämmönen tie. Tässä ei nyt ainakaan mene latua, niin täällä varmaan kehtaa pyöräilläkin. Sen verran kapone on tuo polku kyllä, että ei arvaa nyt hämärän laskeutuessa lähteä ajeleen sinne. Taidan siis kääntyä takaisin. Pannaani antakoon potkua siihen, että minä selviän tämmöisestä talvisesta koetoksesta. Nimittäin oma koti, Kuusijärvi, oma koti, 30 kilometriä. Vain 40 kertaa lyhyempi, vai sanotaanko se 1/40 osa
Paris-Brest-Parisista. Mutta tällä hurjalla 30 urakalla kunnioitettakoon kaikkia heitä, jotka tuohon Paris-Brest-Paris-koitokseen tänä vuonna lähtevät. Miksei sitä itsekin joskus? Jossakin joskus, niin kuin minulla on tapana sanoa. Mutta ehkä vielä tänä vuonna. Pitäisi ensin ajella tuo Helsinki-Valkeakoski-Helsinki. Mulla on sitäkin varten revettikortti piirrettynä tuota pöytälaatikossa. Ainut vaan, että lähdin sitten ajelehen sen 300 sinä kesänä, joka kulkee otsikolla suhteellisen kova reissu. Mä mietin, että Helsinki-Valkeakoski-Helsinki vai suhteellisen kova reissu. Ja päädyin suhteellisen kovalle reissulle. Hyviä muistoja vuosien takaa. Kartasta kahtelin, että tämä paikka on Parsilanjärvi. Oi, siinä olisi pari penkkiä, joihin saattaisi istahtaa. Nätisti sininen taivas heijastuu järven pintaan. Eväät maistuu, noin sanon Ville. Oli pillimehu, banaani ja sitten vesipullo, jolla vähän täydentelin vesipulloa. Niin. Mitä mitään vesipulloa tarvii ostaa, kun taivaaltahan tippuu. 100 litraa sekunnissa. Liikkeellä pysyminen pitää ihmisen järjissään. Sitä paitsi nyt ei ole enää muuta kuin 100 kotiin. Oi vitsi! Mä ne ajattelin, että jos pääsis kuivana kotiin, mutta ei se aina mene niin kuin ajattelin. No sitten ei niin sanotusti muuta kuin samoja jälkiä takaisin. Pyörän jäljet tässä menee, siksi menen minäkin. Vanha sanonta ensimmäiseltä YouTube-videolta noin 5 vuoden takaa. Kyllä siitä pyörän jäljet menee, siksi menen minäkin. Pyöräilyvideota aina tipahtelee semmoisen tasaisen varmaan tahtiin jossakin joskus. Toivottavasti tästä vuodesta tulee hyvin semmonen randonneur-orientoitunut. Toki, jos jossakin on tarjolla läskirenkaista konkelia ja päästään hienoihin maastoihin, niin saattaa sitä tipahtaa videota tuolta Pöpelikökin puolelta. Mehtästä nimittäin. Mutta kyllä meikäläisen pyöräilysydän asuu eniten asfaltilla, tien laidassa ja isojen teiden lähimaastossa menevillä kellöveillä. Ja silloin tällöin soraisilla metsäteilläkin. Alkaa tulee sen verran kylmä. Eihän täällä ole ehkä muuta kuin 7 miinusastetta, mutta kuitenkin se on tarpeeksi siihen, että action-kameroiden akut simahtavat varsin nopeasti. Vaan onhan sitä filmiä palannut ja tarinaa syntynyt tältäkin reissulta. Se on oikeasti mukava jakaa näitä omia pyöräilyhetkiä täältä teiden varsilta näiden videoiden välityksellä. Tulee semmonen olo, niinkö sais ison ihmisjoukon kanssa keskustella kaikista näistä hauskuutuksista, mitä täällä satulan nokassa istuskellessa näkee ja kokee. Toki nämä jutut aina kulkee edittipöydän kautta, mutta siitä on tullut ihmiset kiitteleen, että tätä pyöräilyelämää ja muutakin elämää ja ajatuksiansa ja sen semmoista näillä videoilla jakaa, niin se inspiroi ihmisiä ajelehen. Silloin nämä videot on tässä kuluneen melkein puolen vuosikymmenen aikana tehneet tehtävänsä, jos ihmisillä on hauskaa ja ihmiset lähtee ajelehen. Tässä on yksi semmonen risteysmuoto, missä varmaan tuolta meikäläistä kahtojen vasemmalta tuleva ei välttämättä talvella ennakoi, että täällä saattaa olla yksi rantonneuri liikkeellä. No niin, en tahdo tämän pyöräilyvideon päättyvän vielä, siksi minä nappasin GoPro Hero 5 Sessionin tuolta repusta. Vaan tiettäkö ihmiset, että minähän tuossa heittäydyin hiljattain hurjaksi ja pistin ostohousut jalkaan ja pärräytin
kahvia hörppiänsä semmosen Randonneurs Finland Merinovilla paidan, kun nyt on masinoitu semmonen porukkatillaus taas jälleen kerran. Tässä on sekin hauska juttu, että Raleigin noin puolivuotinen talviuni on nyt yli puolessa välissä. Eli se tarkoittaa sitä, että muutaman kuukauden päästä kun on huhtikuu, niin silloin napataan Randonneurs Finlandin Merinovilla paita päälle ja lähdetään toivottavasti vähän lämpimämmässä säässä ajelen ehkä kenties jopa tämä sama lenkki. Jos tuosta kääntyisin tonne vasemmalle talojen väliin, menisin rajatietä pitkin ylämäkeen, mutta näyttää siltä, että tämä KLV tästä pienen metsän läpi on ihan hyvässä kunnossa. Ajakaamme siis täältä. No onhan tämä kieltämättä kyllä melkoista single-trackia, mutta ajanpas kuitenkin. Varsin möykkyinen taival. Kyllä se on sillä lailla, että talven jälkeen osaa sitä kesätekemisen helppoutta arvostaa, niin kuin joku viisas jossakin joskus sanoi. Mitä mä meninkään sanoa, että hyvässä kunnossa oleva metsätaival? Tämän lenkin maali lähestyy pikkuhiljaa. Ajelen tästä kotia kohti vähän eri reittiä kuin mitä alkumatkasta ajelin. Se on mukavaa tämä pyöräily talvella. Talviset olosuhteet haastaa aina enemmän kuin kesäiset olosuhteet. Mutta lenkille lähtö on sinällään helppoa, kun hyppää vaan pyörää selkään, varustautuu sopivasti ja polkaisee tiehensä itselleen sopivaa lenkkireittiä pitkin. Ehkä se on kuitenkin tärkeintä tässä talvisessa pyöräilyssä, jos miettii niinkö brevetille valmistautumisen kannalta, on se, että jättää kilometritavoitteet ehkä vähän syrjään ja samaten tuon nopeuden. Ja keskittyy siihen, että ennen kaikkea on liikkeellä täällä ulkona pakkasessa jonkun 2-3 tuntia. Se on meikäläisen semmonen ajatus ainakin tällä hetkellä. Tästä tulee melkoista survival horroria tästä mun talvisesta Randonneur henkisestä lenkistä kotoa Kuusijärvelle ja takaisin. Mulla on jo 3 action-kämerästä simahtanut akut. Niin tästä Hero 5:sta, Hero 4:sta kuin Hero 5 Sessionista. Multa on pamahtanut vaijeri löysälle tästä etuvaihtajasta, mutta semmonen ehkä tärkein asia on se, että never stop the videoblog. No niin, ja nyt sitä ollaan siinä onnekkaassa asemassa, että ollaan tajuttu laittaa audio record tuolta kameran settingseistä on-asentoon, off-asennon sijaan. Saatoitkin siis ihmetellä, että miksi videoblogista hävisi ääni. Ainakin tämä kameran kuvanlaatu on kovasti semmonen, voisin sanoa, toisarvoinen. Ja vaikka tämä audiolaatu suorastaan on timanttinen ja hyvelee korvia, niin ehkä tämä kamera kuitenkin vain kaivetaan esille videoblogin kannalta äärimmäisessä hätätilanteessa.
Pääsinpäs tänne Pukinmäen Hellin nurkille. 30 kilsaa on mittarissa täynnä. Pyörä oli liikenteessä tuollaisen tunti 50 minuuttia. Ajoaikainen keskinopeus 16,48. Kello on 17.41. Totaalilukema mittari sanoo 229. Ja hyvä ystäväni, minä kiitän sinua siitä, että sinä olet katsonut tämän videon. Toivotan iloa ja rauhaa sinun päivääsi. Takkuu varmasti näemme seuraavalla kerralla taas jossakin joskus, kunhan en kaadu pyörällä. Vielä kun amatööri pysyis pystyssä. Niin Jotta, kiitos kun olit mukana. Heippa! Minä en luovuta tätä videoblogin kuvaamista. Jos tästä 4K-kuvaa lupaavasta Denveristä loppuu akku, niin sitten mä nappaan vaikka kännykän käyttöön. Ja jos siitäkin loppuu akku, niin minä nappaan mun varakännykän käyttöön.